Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö palautetaan. Ponilähtö palautettu. Ponit takaisin lähtöpaikalle. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Poni lähtö toisella liikenteeseen. Palvelta yksi Tombo Ludvig ja Veera Kiviranta sekä kaksi Tyynylän Frederik ja Emme Uljas matkaan. Ja näistä yksi Tombo Ludvig on nopeampi kiihdytykseen, johtaa muutaman mitan. Seuraava nelikko lähti matkaan 100 metriä kärkeä perästä. Siellä tulevat kolme Fireball V Ester Stoll sisäradalla. Sen ulkopuolella tulee kuusi Niittykorven Zorro ja Jenni Peltola. Viidentenä neljä Niittykorven Rodolfo, Jenna Peltola ja kuudentena viisi Pirttirannan Milli, Iina Kuitto. Kärki menee ensimmäiseen karteeseen. Hyvää kyytiä pitää. Yksi Tombo Ludvig, Veera Kiviranta tässä uransa toisessa tai ponin uran toisessa startissa. Kolme Tyynelän Frederik jäänyt kärkiponista jo sellaiset parikymmentä metriä ja sitten pitkä väli, joka näyttää pysyneen silmämääräisesti samana kuin vielä kiihdytysvaiheessa. Takamatkalaisiin kolme Fireball V ja kuusi Niittykorven Zorro tulevat siellä rinnakkain sijoilla kolme ja neljä. Sitten neljä Niittykorven Rodolfo sijalla viisi. Tippuu kuudenneksi, kun sisäkautta sen ohittaa viisi Pirttirannan Milli, Niittykorven Rodolf laukkaa lyhyesti karteessa. Takasuoralle ja yksi Tombo Ludvig johtopaikalla. Siitä jäänyt jo 40 metriä. Kaksi Tyynelän Frederik ja kärkiponista noin 100 metriä edelleen taaksepäin. Siellä tulee kolme Fireball V vieläkin, siellä kaksi. 3.22,6 ensimmäiset 500 metriä Fireball V siis korjataan kolmantena. Rinnalla kuusi Niittykorven Zorro ja viisi Pirttirannan Milli tulee nyt jo kolmatta rataa pitkin. Ja tuo kolmikko siis jolla 3, 4 ja 5 ja sitten 4 Niittykorven Rodolfo, se on kuudentena. Kärkiponi käynnistää viimeiset 500 metriä ja vakuuttavaa menoaan kärjessä jatkaa. Yksi Tombo Ludvig, ero vain kasvaa takana tuleviin. Toisena on kaksi Tyynelän Frederik ja siitä vielä muutama kymmentä metriä väliä kolmikkoon. Kolme Fireball V, sen rinnalla kuusi Niittykorven Zorro ja viisi Pirttirannan Milli viidentenä. Neljä Niittykorven Rodolfo kuudentena. Sama on ollut järjestys pitkälti koko kisan ajan tässä Ulhon Pony Expressissä. Kärkiponilla matkaa maaliin 300 metriä eikä hädän päivää ole numerolla yksi Tombo Ludvig. Kaksi Tyynelän Frederik vielä toisena, mutta tästä lähestytään kolme Fireball V. Kuusi Niittykorven Zorro ja jälleen kolmannella viisi Pirttirannan Milli ja sitten kuudentena neljä Niittykorven Rodolfo. Kärkiponi kuitenkin kaartuu loppusuoralle ja marginaali taaksepäin on 70 metriä noin suurin piirtein. Numeron kaksi Tyynelän Frederik, joka saa seuraa kamppailussa mitalisijoista. Kolme Fireball V nousee siinä toiselle. Pirttirannan Milli on nyt kuitenkin kuittaamassa siellä kaksi, kun siellä Tyynelän Frederik hieman mutkittelee suoran alussa. Kuusi Niittykorven Zorro myös mukana taistelussa kärki kolmikkoa pääsystä ja Pirttirannan Milli
on tässä taistelussa tällä hetkellä Etevin kohoaa kakkoseksi, sitten Niittykorven Zorro kolmantena, Fireball V pyrkii sille vastaamaan, mutta johtoponia sitä ei uhkaa kukaan. Yksi Tompo Ludwig uransa toisessa startissa matkalla kohti voittoa, 5 Pirttirannan milli on kakkosena, kolmantena tällä hetkellä 6 Niittykorven Zorro, voittaja Veera Kiviranta ja 1 Tompo Ludwig. Viimeiset 500 metriä aikaan 3.25,1. Ensimmäisen lähdön esittelyyn aikaa 13 minuuttia. Voittajaksi vahvistetaan ponin lähdössä 1 Tompo Ludwig, Veera Kiviranta tuloksella 3.23,4. Esittäytymässä Ulhon Pony Expressin voittaja 1 Tompo Ludwig ja Veera Kiviranta. Elisa Vaaramaan omistaja, Kirstin Enberg kasvattaja ja Veera Kiviranta myös valmentaa. 5-vuotiaan Shetlandin Pony Oriin uran toinen startti tuottaa avausvoiton. Porissa tuli kakkonen ja se kirkastuu tänään ykköseksi. Voittotulos 3.23,4. Lämpimät onnittelut. Ei. No niin, nyt kuuluu. Täällä kerkee jo vaikka mitkä lorut ja luennot pitää ennen kuin saan kuulumaan tämän mikrofonin. Tällä hetkellä Vermossa tuulee ihan älyttömän kovasti. Ponilähtö ollaan saatu ajettua ja Ulhon Pony Express lähdössä numerolla 1 matkaan lähtenyt Tompo Ludwig ja Veera Kiviranta voittavat koko matkan johdon jälkeen. Olosuhteet, kuten sanoin, täällä tuulee tosi kovasti. Nyt kuullaan sitten Veeralta kommentit, että mitäs Tompo Ludwig sanoi ensinnäkin tästä raikkaasta tuulesta. No ei oikeastaan mitään, että se oli vaan hyvä, että tuli virtaa vähän ponille. No niin, sä voit Veera kääntyä tonne kameraan päin. Hei, tää oli tän ponin ensimmäinen lähtö. Osasitko sä odottaa, että siitä heti voitto tulee? No, täällä oli välistartti Porissa ja oli siellä toinen, että kyllä se meni siellä jo ihan hyvin, mutta kyllä siinä on vielä parantamisen varaa, että nyt päästiin kärkeen ja siitä niin kuin oli helpompi kuin viimeksi. No oliko se poni jotenkin tuosta johtopaikalta niin kuin tosi motivoitunut? Joo, siis se meni paljon reippaammin, eikä tarvinnut käskeä niin paljon. No Veera, kerropa, minkälainen nuori raviurheilija sinä olet? No, meillä on pari lämpöstä ja sitten mulla on yksi poni vielä ja sitten niin. Miten paljon mieli halajaa jo hevosten puolelle? No aika paljon. Minkäs ikäinen sä oot? 15. Eli ajatko ensi vuonna sitten C-ajoluvan? Joo, olisi tarkoitus.
Joo, mistä meinaat sen suorittaa? No en tiedä vielä, ehkä Vermossa tai Lahdessa. No, molemmissa paikoissa oppii äärettömän hyvin. No hei, kerropa, kun tää on 5-vuotias. Se on vielä nuori poni. Minkälainen tulevaisuus sillä on mahdollisesti edessä? No, mä en osaa vielä sanoa. Että katsotaan, että kun näitä startteja saa ja sitten jos saa kokemusta ja tällaista, niin sitten näkee. No ihan loistavasti ihan tämä ura on alkanut. Veera, lämpimät onnittelut. Kiitos paljon. Kunniakierroksella vielä Tyynelän Frederik ja Emmi Uljas. Voittotulos 3.23.4. Tästä hetkestä on 7 minuuttia aikaa. Nyt lähdön yksi esittelyyn. Oikein lämpimästi vielä tervetuloa Vermo Areenalle, niin kilpailijat, paikalla oleva yleisö kuin myös sitten Toto TV:n katsojat. Tämä keskiviikkoilta pitää sisällään 9 lähtöä ja niistä ensimmäinen sitten täytyy tuossa tasan kello 18, starttaa kello 18.07. Luossa on muun muassa lämmöveriselle pronssien nousia, divisiona karsintaa ja kylmöveristen jaettavaa sarja. Toto 65 tuttuun tapaan on keskiviikon pääpeli. Toto 65 pelataan lähdössä 4-9 ja Toto 65 pelin peliaika päättyy neljännen lähdön startatessa.